Mitä eri palveluja olet itse käyttänyt? Mitä palveluja on käyttänyt? No, päihdekuntoutusyksikkö, työvoimapalvelukeskus, aikuissosiaalipalvelut, psykiatrinen sairaalaosasto, kuntoutuspoliklinikka, Kansaneläkelaitos, Etelä-Karjalan keskussairaala, terveyskeskus ja tilapäismajoitus. Onko mielessäsi ollut helppoa siirtyä palvelusta toiseen? Koetko jonkin olleen hankalaa palveluiden erillään olossa? No ei todellakaan. Palvelusta toiseen siirtyminen on vienyt niin mahdottomasti aikaa. Ja sitten se odottaminen ja odottaminen, että minkälaisia päätöksiä mistäkin tulee, niin se on raastavaa. Mistä sait tietoa eri palveluista? No eri palveluista minä olen tietoa saanut ensimmäisenä ihan tuolta kentältä, toiselta samassa jamassa olevilta ihmisiltä. Sitten kyselemällä eri virkamiehiltä, mitä minun tulisi tehdä seuraavaksi, mihin minun pitäisi mennä, mistä voisin saada lisätietoa. Sellaista jankkaamista ja jankkaamista. Oliko tiedon saaminen tai löytäminen sinulle helppoa? No alussa minulla on melko hankalaa, kun tietoa ei ollut saatavilla. Mutta koko ajan tätä matkaa, kun olen kulkenut, niin se on helpottunut. Minun oma aktiivisuuteni kautta sekä minun ympärillä olleiden ihmisten avustamana. Ennen kuin löytyi sellaiset ihmiset, joiden kanssa löytyi niin sanottu yhteinen kieli, ja ne ihmiset, jotka niin kuin halusi ymmärtää ja uskoa siihen, että mitä tässä ollaan tekemässä. Saitko itsellesi tarpeellista tietoa ja saitko sitä tarpeeksi? Saanko me tarpeellista tietoa? No jossain määrin todella hyvin ja asiantuntevasti. Silloin asiat niin kuin näytti valoisemmalta ja päivä päivältä tuntui niin kuin paremmalta. Mutta sitten oli myös tahoja, joiden kanssa tunsin, että he niin kuin panttaavat tietoa. Kuinka tiedon saantia voisi mielestäsi helpottaa? Että miten voisi palvelua helpottaa? No minulla ainakin kun semmoinen päällimmäisen mies, joka pääsisi kertomaan kaiken tarpeellisen sellaiselle moniosaaja henkilölle, jolla olisi kokemusta eri palveluista, niin hän sitten tietysti osaisi minut ohjata niin kuntoutumispuolelle, että lääkinnällisissä asioissa. Semmoinen, niin kuin, joka olisi tuossa vierellä kulkija.